No morjesta, sehän on suurleuka täällä. Ja luukku 11, se on 11. päivä muun muassa Danielin nimipäivä. Tosta meille. Ai saakeli, tämä on kyllä hieno meininki. Katsotaan, kun minä tässä smygailin tätä olemishuonetta. Täällä on tämmönen aito karhun talja, niin siinähän se on. Siinähän se on. Mitä sieltä löytyy? Onko siellä mitään? Eihän tää ole totta. Ihan täys korkkaamaton Jaakko ja Danielin Jaakko, vielä Danielin nimipäivän kunniaksi. Kiitos. Ei mitään, tää ei mennyt ollenkaan hukkaa, sillä mullahan on itse asiassa viinakaappi laitettu tässä viimeisen päälle järjestykseen. Ja kattokaapa, siellähän on ikään kuin paikka sille suoraan tuolla. No niin, ai että, siellä on vähän giniosastoa ja meininkiä. Eihän siinä mitään muuta kuin kiitos ja palaillaan huomenna taas. Morjesta pöytään.